jos et ole aiemmin kattonut mun videoita. Mun nimi on Iida ja tervetuloa mun kanavalle. Mä en edes oikein tiedä, miten mun pitäisi aloittaa tää video. Musta tuntuu, että mulla on niin paljon puhuttavaa ja niin paljon sanottavaa ja mä en tiedä, mistä mun pitäisi aloittaa. Mutta helpoin tapa on ehkä vaan aloittaa. Mä en oo kuvannut, tai en kuvannut viime viikolla ainakaan videoa, en pistänyt yhtään mitään YouTubeen, joten mun pitää vähän, tai mä koen, että mun pitää vähän selittää, että minkä takia ei. Eli mä oon antanut mun pään tulla nytten tähän näin, tämän mun kuvaamisen ja postaamisen eteen. Elikkä mä oon kokenut, että mä en kehtaa enää kuvaa videoita, koska niin, no, niitä syitä on monta ja se on oikeastaan pelkästään niin kuin mun omaa häntä. Mutta mä en anna hänen nyt voittaa, vaan mä haluan kuvaa teille videoita ja mä aion tehdä niin. Joten tässä me nyt ollaan. Ihanaa, että oot avannut mun videon ja mä oon tosi kiitollinen siitä. Mä ajattelin, että mä pidän tän tällaisena rauhallisena videona. Mä keskustelen, ehkä vähän kuvailen jotain muutakin, en tiedä. Mennään ihan fiiliksen pohjalta, mutta joka tapauksessa ihana nähdä taas. Mulla on ollut kauhean ikävä vaan puhua kameralle ja kuvata sitä, mitä mä teen. Onko se sitten Espanjassa vai ihan täälläkin? Nyt siitä on hetki, kun me tultiin takaisin tänne Helsinkiin. Elikkä olisiko ehkä pari viikkoa. Tällä viikolla on vappu, joten aika menee ihan älyttömän nopeasti. Kohta varmaan on kesäloma ja sitten on ihania suunnitelmia kesälomallekin, joten odottakaa niitä. Mutta tää on ollut ihan tosi hassua olla takaisin täällä. Jotenkin siitä Espanjasta tuli jo sellainen niin kuin kotosa paikka. Se tuntuu enemmän kodilta kuin mitä tää silloin, kun me tultiin kotiin. Joka ei sinänsä ole outoa, kun me oltiin siellä kuukauden. Mutta any case. Me ollaan oikeesti katseltu noita kämppiä. Ollaan ajateltu, että miten se olisi mahdollista, että me hankittaisiin Espanjasta kämppä. Mutta se saa nyt vielä odottaa hetken, vähän jäitä hattuun ja keskitytään nyt olennaiseen, eli täällä olemiseen. Mä oon hakenut kouluun, joten mun pitäisi ehkä keskittyä siihen. Mulla on sisäänpääsykokeet tossa noin vähän päälle kuukauden päästä, joten senkin takia se muutto ei nyt ehkä ole ihan tähän kohtaan sopiva. Mun koko tämän videon teema oli nyt siis se, että mä keskustelisin vähän siitä, millaisia ajatuksia mulla oli, kun me oltiin tuolla Espanjassa. Elikkä mun sairaus liikkuu mun mukana. Se tuli myös mukaan Espanjaan. Ja mä oon kuvannut tosi paljon niin kuin pelkkää kivaa tekemistä, tosi paljon kaikkea tapahtui ihan koko aika. Mutta mä haluan olla teille myös ihan rehellinen. Se ei ollut pelkästään sellaista ruusulla tanssimista ihan koko aika. Oikeastaan aika paljonkin oli sellaista, että mua ahdisti ja mulla oli surupuserossa ja niin kuin vaan sellaista epämukavaa oloa. Ja isoin syy siihen oli se, ja mä tiesin jo ennen kuin me mentiin tonne, että näin voisi tapahtua, mutta mua siis ahdisti se pukeutuminen. Eli se, että piti olla lyhyitä paitoja, ei kukaan pakota, mutta noissa lämpötiloissa kuitenkin se on se mukavin vaihtoehto. Pitkät housut pystyi olla onneksi, se oli hyvä asia, mutta sitten päivisin, kun me oltiin beachillä esimerkiksi, niin siellähän me oltiin ihan piksut päällä. Tai minä olin, Emil oli uimahousut päällä. Mutta se joka tapauksessa oli sellainen tosi niin kuin, vähän niin kuin lyönti kasvoille, koska täällä kotona mä käytän tosi paljon just huppareita, verkkareita, leggingsejä, sellaisia aika peittäviä vaatteita, koska no, mä en oo hirveästi tykännyt peilailla itteeni nyt sen jälkeen, kun mulla on alkanut paino nousemaan, koska siinä tosi helposti sit takertuu niihin asioihin, mistä ei tykkää ja bläh. Joten nyt sitten, kun me mentiin tuonne Espanjaan, niin se oli aika sellainen iso juttu. Siinä kesti hetki sitten totuutella siihen. En voi sanoa, että totuin siihen kokonaan missään vaiheessa, mutta se fiilis parani. Päätin vaan, että en anna tämän vaikuttaa nyt mun lomaan, mun nauttimiseen.
se voi olla, että toi on ollut mun ainoa kerta, kun mä oon kuukauden ajan Espanjassa, joten se, että mä antaisin mun ajatusten omista itsestäni vaikuttaa mun reissuun, meidän reissuun, niin se on liian kallisarvoista aikaa, mitä siellä viettää. Ja muutenkin, koko elämä, mitä mä nyt höpisen, siis totta kai, kotonakin, se on ihan liian, elämä on liian kallisarvoista aikaa, että antaa omien ajatusten tulla eteen tai väliin, ihan sama mitä sä teet, mut varsinkin tuolla. Mutta mä haluaisin tulla niinku kertoa teille nyt jotain ihan mullistavaa, mitä mä keksin tuolla lomalla, että miten mä pärjäsin ja selviydyin noista ajatuksista, miten mä pääsin niistä yli. Mutta mä en voi tuoda teille sellaista. Mä en voi tuoda teille mitään vastauksia siinä. Mä voin ainoastaan kertoa, mitä kaikkea mä koitin, mä yritin tuolla lomalla ja mikä ehkä auttoi, mikä ei. Ja niinku tällaista. Kaikki on yksilöitä, kaikille toimii eri asiat, joten siinäkin niin ei kannata ottaa niin kuin ihan liikaa nojata niihin mun asioihin, mutta any case. Mulla toimi ihan älyttömän hyvin se, että me käytiin ekat päivät. Kaikilla, siis tää ei ole kaikille niin kuin vaihtoehto ja uskokaa, mulle se ei ollut myöskään mikään kiva vaihtoehto, varsinkaan lompakolle, mutta ekat 4 päivää me mentiin joka ikinen päivä Outlet Villageen. Mä yritin löytää vaatteita, jotka sopii mulle, sellaisia, joissa mulla on itse varma olo, missä mulla tulee hyvä fiilis. Se tekee ihan älyttömän paljon, siis ihan hurjaan paljon. Mutta sellaiset vaatteet, jotka korostaa sellaisia muotoja tai sellaisia kehon osia sussa, josta sä tykkäät. On se sitten vaikka peppu tai iso varvas, niin ihan sama, sellaisia vaatteita sun kannattaa ostaa. Joten sitä me tehtiin. Ekat 4 päivää. Mä löysin sieltä tiettyjä vaatteita, mutta jo se shoppailu ja se niin alkoi ahdistaa, koska mä vaan huomasin, että mä en löydä niitä vaatteita. Mitä useamman kerran mä kävin siellä, niin sitä vähemmän niin kuin mä stressasin sitä, että mun on pakko löytää. Ja mä tajusin sen, että mehän voidaan tulla tänne milloin vaan takaisin. Joten musta tuntuu, että silloin kun mä vähiten stressasin sitä, niin silloin mä myös niitä vaatteita löysin. Sen lisäksi, että sulla on hyvät sopivat vaatteet, jotka ei kiristä, jotka korostaa niitä osia sun kehossa, josta sä oot ylpeä, niin, tai tyytyväinen, niin se, että keksii tosi paljon kivaa tekemistä koko ajan. Jos sulla ei ole aikaa miettiä sitä sun omaa kehoa, niin se ei myöskään paina yhtä paljon. Mä tiedän, että toi on todella paljon helpommin sanottu kuin tehty. Ja mä tiedän, että tietyissä vaiheissa se ei ole vaan mahdollista. Mä oon ollut siinä vaiheessa, että ainoa mitä mä pystyn ajatella on mun keho. Ja se, että miten mä tuun pärjää mun koko elämään ja näyttää tältä. Mut sekin on ollut sellainen vaihe nimenomaan, joka on ollut ohimenevä. Eli vaan sillä syömisellä mä oon päässyt siitä vaiheesta yli. Ja nyt mä kykenen siihen, että mä voin harhauttaa periaatteessa sitä mun omaa päätä, miettimään jotain muuta. Esimerkiksi, että me mentiin Gibraltarille. Siellä tulee niitä hetkiä, kun on silleen, Juman kautta, niin kuin nyt kiristää housut. Mun on pakko tehdä jotain. Meidän on pakko vaikka kävellä tonne noin mieluummin kuin, että me otetaan taksi. Tai et, niin kuin tällaisia pakonomaisia ajatuksia. Mut kun niitä ajatuksia tulee, niin sit yrittää keskittyä siihen, mitä sä näet sun ympärillä. Sun pitää tehdä se tietoisesti, irtaantua niistä ajatuksista, mitä sulla on. Sun pitää ymmärtää ne ajatukset, sun pitää hyväksyä ne sun ajatukset, mut sit sun pitää päästää niistä irti. Ja just toi, että sä hyväksyt sun ajatukset, ne negatiivisetkin ajatukset, niin se on tosi tärkeää, koska sun pitää vaan tiedostaa, että ne on siellä, mut sun pitää valita, että sä teet toisin kuin mitä sun ajatukset sanoo. Eli sä otat sen taksin mieluummin kuin että sä kävelet, vaikka se tuntuu mitenkään pahalta, mut sä vaan teet. Ja toistot tekee ihmeitä.
mä puhun tässä näin kuin, että mä olisin joku ihan pro näissä kaikissa asioissa. Että et tehkää näin, niin kaikki paranee. Valitettavasti se ei pidä paikkaansa, mutta nämä on vaan ajatuksia ja ideoita, mitä mä oon kokenut auttavani niissä tilanteissa ja esimerkiksi auttavani mua nyt tähän pisteeseen, missä mä oon nytten. Kolmas asia, joka mun mielestä on ihan älyttömän tärkeä, jota ei yleensä ajattele niin paljon ainakaan, on se, että sano ääneen niitä ajatuksia. Puhuu niistä asioista sen takia, koska niiden ääneen sanominen niin saa yleensä oivaltamaan, että niissä ei ole mitään perää. Sekin voi toimia jollekin vaan sellaisena, niin kuin, että oivaltaa, että hei, mun ei tarvii miettiä tälleen, että tässä ei ole mitään järkeä, miksi mä mietin. Ja sen lisäksi, että itse oivaltaa niitä asioita, niin sä saat sitä sun läheisten tukea, mikä on tärkeämpää kuin mikään muu. Eli se, että sulla on se sun tukiverkosto, joka pystyy vähän herättelemään sut tai vetämään sua ihan pikkusen pois sieltä sun omasta päästä, niin sekin jo voi helpottaa. Ja mä toivoisin, että te uskaltaisitte puhua niistä ajatuksista, mitä teillä voi olla. Mut niin kuin mä sanoin, niin mä en oo tosiaankaan mikään pro. Ja mä myös ymmärrän sen, että näiden vinkkien sanominen ääneen ja kuuleminen, niin voi triggaa aika monia. Mä tiedän sen, että mulla ainakin napsahtaa jotain tuolla päässä, kun joku ihminen tulee sanomaan mulle, miten mun tulee ajatella ja miten mun tulee toimia. Koska se ei oikeastaan toimi niin. Sehän ei auta ketään. Se, mikä mulle on toiminut, on se, että mä vaan ajan kanssa alan itse oivaltamaan asioita, esimerkiksi käymällä terapiassa, keskustelemalla, mut vaan se, että mä sanon asioita ääneen itse ja hoen niitä tarpeeksi monta kertaa, niin mä ymmärrän, mikä se realiteetti on. Ja mä ymmärrän sen, että miten huonoa elämää mä voisin elää, jos mä kuuntelisin pelkästään mun omaa päätä. Sieltä tulee niin paljon kaikkea negatiivista ja tulee niin paljon kaikkea sellaista niin kuin pessimististä ajattelua. Ja jos mä annan sen voittaa, niin mä voisin viettää mun lopun elämän vaikka tässä sängyssä. Ja mä tiedän, että se tuntuu tosi, tosi rankalta. Mä tiedän, että tällaiset asiat niin on niin paljon helpompi sanottu kuin tehty. Ja jos rehellisiä ollaan, niin mulla on aika useinkin sellainen olo, että mä en tuu ikin voittaa mun päätä. Ja mä yleensä aina puhun, että se on vaan asia, joka kulkee mun mukana. Eli mun pää, mun huono puoli mun päässä. Ja nyt myös traumaterapiassa, niin me ollaan keskusteltu aika paljon siitä, että on mun tää huono pää. Että mä oon niinku tehnyt siitä erillisen hahmon, niinku periaatteessa mun päässä, että mä oon kutsunut sitä Evertiksi. Ja se on antanut mulle vähän niinku ehkä tilaa siitä mun syömishäiriöajattelutavasta. Ja mä oon aina syyttänyt sitä Evertiä siitä, että miten se haluaa, että mä toimin. Ja sitten aina antanut sille köniin, kun mä oon sitten vaikka tehnyt just päinvastoin, mitä mun syömishäiriöpää sanoo, että mun pitää tehdä. Mut traumaterapiassa me ollaan keskusteltu siitä, että mun pitäisi niinku vähän enemmän yhdistää niitä. Elikkä, että Evertti on minä. Ja toi on tosi vaikea asia mun silleen tehdä, ymmärtää, hyväksyä ja kuunnella mun syömishäiriöpäätä. Mut mitä enemmän mä ajattelen sitä, niin sitä enemmän mä myös ymmärrän sitä, koska se meinaa vaan sitä, että mä hyväksyn itseni sellaisena kuin mä oon. Mun hyvät ja huonot puolet myös sit oppii työstämään niitä huonoja puolia vastaan. Mulla on vielä pitkä matka sinne, että mä oikeesti pystyisin sanoa, että mä oon onnistunut siinä. Mutta se, että mä en anna periksi, on mulle se tärkein. Et vaikka on huonoja päiviä, niin mä kuitenkin jaksan painaa. Ja mä toivon, että teillä on sama juttu. Eli että te ette anna periksi. Ihan sama, mitenkä rankalta asiat tuntuu. Ihan sama, mitenkä paljon haluaa olla sängyn pohjalla makaamassa.
mene tekemään jotain, ihan sama mitä. Tykkäät sä maalaa, tykkäät sä piirtää, tykkäät sä mennä ulos kävelylle, onko sulla koira, voitteko te vaikka alkaa harrastaa jotain. Kaikki tollaset, tosta mun pitää sanoa yksi juttu, kaikki tollaset, jotka niin kun, harrastukset. Ihmiset aina on sanonut mulle, että mut sä voisit aloittaa jonkun harrastuksen, joku uusi harrastus. Se on hyvin sitovaa mun mielestä. Elikkä, että sä aloitat harrastuksen, niin silloin siitä maksetaan. Se on yleensä viikoittaista. Mitä jos mulla ei ole fiilis joku viikko? Sit mä maksan turhaan. Joten toi harrastus otetaan se sulkuihin. Mutta niin kuin tällainen vaan ulkoilu, ulkona istuminen. Siis jos sä asut jossain metsän äärellä tai meren äärellä, mene sinne ja vaan istu. Mieluummin kuin että sä makaat sängyssä, niin pääse vaan pois siitä mindsetistä, mikä sulla on silloin, kun sä haluat vaan rösähtää tähän. Mene kuuntelemaan lintuja. Kuulostaa niin kuin hassulta, mutta mene kuuntelemaan lintuja. Mene kuuntelemaan meren kohinaa. Ne on sellaisia asioita, ainakin mulle, jotka rauhoittaa. Ja yksi toinen asia, jonka mä oon saanut kuulla, on myös, että vaikka ei tykkää hirveästi kylmästä vedestä, mutta jos tulee sellainen fiilis, että sä et tiedä, mitä sun pitää tehdä sun ahdistuksen kanssa, se on vallottanut sut ihan täysin, se lamaannuttaa sut. Mee kylmään suihkuun. Ihan pepusta. Mee kylmään suihkuun kuitenkin. Tai mee vaikka avantoon uimaan, tai nyt tää on... Mä en tiedä, miten kylmä meri on tällä hetkellä. Mene mereen. Tai edes dippaa jalat sinne. Koska jos sä saat sellaista niin kuin kehollista vähän shokkitilaa, saat veren kiertämään, sä saat ajatukset siitä sun päästä kylmään veteen, joka koskee sun kehoa. Se voi jo vähän herättää sua siitä tilanteesta, jonka jälkeen sä ehkä haluat mennä tekemään jotain muuta. Mutta toi on yksi vinkki, minkä mä voisin antaa. Ja mä huomasin, että tuolla, nyt palataakseni tähän Espanjaan, niin esimerkiksi siellä mä tein tota, että mä menin mereen uimaan, vaikka se oli ihan pirun kylmää, niin siellä käyminen ja se fiilis, kun sä tuut istuu, niin sä oot jotenkin niin rentona. Sä oot jotenkin niin silleen... Ja tuntuu siltä, että sä oot elossa ja se tuntuu siltä, että sulla on niin kuin vaan kaikki hyvin. Ne oli ne hetket, kun mä oikeesti vaan tajusin, missä mä oon. Ja mä vaan arvostin joka ikistä sekuntia, kun mä istuin siellä rannalla. Mulla on vähän sellainen olo tällä hetkellä, että mä en saa sanottua kaikkea, mitä mä haluan teille. Ja musta tuntuu, että tällä hetkellä mä ajattelen vähän liikaa tätä kuvaamista. Ja mä haluun tosi mielelläni puhua enemmän teidän kanssa silleen rennosti. Silleen, että mä voisin oikeesti niinku kertoa, että mitä mun ajatuksissa pyörii ja mitä niinku mä oon kokenut auttavan. Just vähän tälleen samalla lailla kuin mitä nytte. Ja musta tuntuu, että mä voisin aloittaa tehdä niin, että mä voisin alkaa kuvaa vähän enemmän mun arkea ja niitä vastoinkäymisiä, mitä mä koen mun arjessa. Mä haluaisin tosi mielelläni just kuulla, että mitä te ootte mieltä? Mitä te haluaisitte, että mä kuvaan? Mä tiedän, että on sanottu, että näitä höpinävideoita on kiva kuunnella. Tai pitää taustalla niin kuin pyörimässä. Joka on mun mielestä ihanaa, koska mä tykkään tehdä samoin. Joten sellaisia videoita mä myös tykkään tehdä. Tai tällaisia. Mut mä tykkäisin ihan hirveästi kuvaa vaan niin kuin kaikenlaista, mitä mä teen mun arjessa. Se ei ole mitään, siis mitä muut vloggarit tekee, että niillä on aina jotain ihan sairaan huisia, mitä ne tekee joka päivä viikon aikana. Et mulla on oikeesti ihan arkipäivää, mutta silti. Mulla alkaa valo loppumaan tässä näin, missä mä nyt kuvaan. Ja mä halusin tulla sanomaan teille kaikille moi! Mä halusin myös tulla ilmoittamaan, että I'm back.
mä aion tehdä videoita viikoittain, mutta mä aion vaan kuvaa, mitä mä teen. Mä en halua miettiä sitä liikaa, koska mä haluan, että tää pysyy kivana asiana. Mä en halua stressaa sitä liikaa, joten toivottavasti te tykkäätte siitä, millaisia videoita mä tuun tekemään. Ja musta siis se tulee olemaan aika samanlaista kuin mitä mä oon tehnyt nyt viime aikoina, mutta ehkä vähän enemmän sellaista niin kuin arkitekemistä. Ja sitä paitsi ehkä jopa alkaisi tulla kohta jonkunlaista salisisältöä, että miten mä lähden treenaamaan tällaisen sairauden kanssa. Mä ehkä kerään vähän vielä rohkeutta siihen, mutta kyllä mä luotan siihen ja uskon siihen, että mä palaan sinne salille, koska se on mun intohimo. Ja muuten, jos sä et vielä oo seurannut tätä kanavaa, niin pistähän seurantaan. Ja jos tykkäsit videosta, tiedä mitä tehdä. Mutta mä haluan kiittää tältä erää, että te olette kattonut mun videon loppuun asti. Mä haluan toivottaa teille ihanaa päivänjatkoa, isot halit, ja me nähdään seuraavalla videolla. Moikka!